No niin, nyt me tultiin roskikselle ja minä näytän missä se nyt roskis on. Se on tässä ja nyt minä näytän teille, nostan sieltä kaikenlaisia tavaroita ja kyllä minä näytän teille tai te voitte katsoa. Itse nyt laitan hanskat, koska on -28 astetta, niin kädet voi jäähtyä. Ja ekana mitä tässä on, se on tollainen radio, vanha radio. Tossa on sellainen vanha radio, joka on heitetty. Ja siellä on myös kasetti. Sitten tossa on tollaiset näppäimet ja sitten on tollainen radio, joka on aika vanha. Sitten tossa on jotakin vielä noita vääntimiä. En tiedä mitkä. Ja tollainen. Sitten seuraavaksi on online joku tollainen juttu, en tiedä mikä se on. Jos joku tietää mikä se jutka oli, minä heitin jo sen, niin sitten sanokaa. Ja sit tossa on tollainen juttu, en tiedä sen nimeä. Ottakaa jossain. Elikkä tollainen joku juttu, en tiedä sen nimeä. Venäjäksi tiedän. Ja sitten katsotaan mitä on tässä isoissa. Se on telkari. Se on telkari, mutta se on rikkinäinen telkari. Tosta näkyy. Joo, ja sitten tossa on vielä yksi telkkari. Tollainen vähän vanhempi. Tossa näkyy. Sitten on jäin jumiin. Sitten on kahvinkeitin. Ja mikä sit toi laite on tossa yksi. Hahaha! Se on kirjoituskone. Mitä vitsi? Se on kirjoituskone. Joo, se on oikea kirjoituskone. No niin, jumitti jotain. Ja sitten nyt tossa on joku DVD-juttu. En tiedä. Hans, minä nyt katson sen lähempänä, mikä se on. Laita jo sen takaisin, ja löysin, että se on karaoke-laite. Joo, se on karaoke-laite. Sitten tossa on vielä joku boksi. Ja sitten tossa on vielä jotakin pientä. Joo. Ja sitten tossa on vielä kolmas telkkari. Ja jos joku haluaa tulla katsomaan mitä vielä tässä on, niin tulkaa. Se on tuon mikroauton, tai en tiedä mikä se oikein nimi on, niin tuon takana. Sitten tuossa on toi monimesta tuossa ja tollainen ympäristö. Tässä jotakin myös löyvät nuo rakennusmateriaalia kaikenlaisia, mutta nyt minun pitää sanoa heippa.